Liikenneinsinööri on teknisen alan ammatti. Liikenneinsinöörejä koulutetaan Suomessa teknillisessä korkeakoulussa liikennetekniikan osastolla, diplomi-insinööri ja ammattikorkeakoulutasolla Hämeen ammattikorkeakoulussa Riihimäellä. Insinööri AMK syksystä 2008 alkaen aikaisemmin alan koulutusta järjestettiin myös opistoasteella. Liikenneinsinöörin työtehtävät voivat liittyä esimerkiksi yleiseen liikennesuunnitteluun, joukkoliikenteeseen, kuljetuksiin tai liikennetelematiikkaan. Mahdollisia työnantajia ovat valtio, kunnat ja suunnittelutoimistot sekä erilaiset liikennealan yksityiset yritykset. Aiheesta muualla Hämeen ammattikorkeakoulu liikennealan koulutusohjelma teknillinen korkeakoulu liikennetekniikka.